Joo, ja ilmeisesti. Noni, toimii joten, kuten mulla oli hajua, että se tykistä, että kuuluisi mun ääni hyvin tai mitään muuta. Sitten on meidän ikuisuus, kun mä olen viimeisen videon tehnyt. Ja toi, mitä mä nyt kattelin, tuossa on muutama video, siis replayta. Niin tästä tulee sitten Kiina Heavy spesiaali sit sattumalta. Eli mä oon 112, mä sain tää jostain ihme lentolista. Mulla ei hajuakaan, mitä kaikkea tässä pelissä on tapahtunut. Tää on tullut kaikkea ihan uusia missioneita, pyörällä kulkevia vehikleitä sun muuta. Eli nyt mä en ole millään tavalla sitten spesiaalista koko pelissä. Eli vaan mä oon nyt täys uudestaan yritän oppia pelaamaan tätä. Eli mä saan vihdoin viimein koneen kuntoon. 300 päivää sen kesti. Eli laadullisesti tää voi olla heikompi kuin muut, vaikka se laatunut koskaan mitään hyvää olla. Jes, eli näin. Ja seuraavista videoista tulee sitten spesiaaleja sillä tavalla, ne ei ole botista. Eli mulla on kesälomareissu tehty, niin Turunlinnan tulee nähdä sinne. Mä teen siitä pari videoa varmaankin. Ja pyytän jopa jollain tavalla. Toi varmaan sattuu. Niin jollain tavalla tehdä niistä sitten videoa ja yrittää vähän sen niin editoidakin ja muuta kautta miten käy. Ja ikävä kyllä, kun tää on taas täällä N-videon omalla, nautettu, niin taas ei sitten, ei jos. En pystynyt siitä kuvaa tuolta pois. Eli pitäisi opetella käyttöä tasasta, missä mä siitä laittaa, että OBS:llä saa. Ai niin saa, keli tuo sattu. OBS:llä saa, mutta mä en tiedä kuinka hyvin se saa niin kuin nautettu, kun se on enemmän striimaukseen. Mutta siitä saa antaa vinkkejä, mikä voisi olla hyvä sellainen, kun saa asetella nämä kaikki fiksusti ja ilmanen. Tää on mennä ilmanen kanssa. Joo, anyway, niin itse tankista, niin tää on siis Heavy ja sitten tää on Premi 112 kiinalainen, eli hyvin pitkälle kuin IS-3 tai sitten se Kiinan vastaava. Mistä tää voitti minuun? Ja täällä oli se 10 ottelua, sai pelata tällä. Ei näin. Ihan ensimmäinen peli mulla oli jossain, mä laitoin sen talteen, mutta kun mä en kuolekseen kannan muista, niin mä laitoin sen. Tää on vielä pikkasen totuttelemista nää systeemit tässä. Ajattelut on tos kiva ampua. Jes! Siinä meni 400 damakea täysin tultiin kammoista renkaaseen. Tai siis telaan anteeksi. Ja sit se on... Aha! Autoluode, eli pistetään tykki vähän siihen suuntaan, että saadaan... Ei ollut mun näkevä. Ei tuu kauhean helposti läpi, tuo se on ollut. Mennään kiusaamaan, se varmaan lataa kohta. Joka tapauksessa on vaikea päästä tästä tankista läpi, niin jos ei saa omaa telattua ja mulla on koijassa, että se on muuten, mä voin mennä hyvin sen päälle. Tää todennäköisesti se on, kyllä. Au. Hei. Joo, silloin ongelma saa musta läpi näistä kulmista plus sitten. Eli nyt vaan auto ei mitään kiinni. Ja... Kaksi. Nonni. Ja sitten tuossa pelaamisen uudelleen opettaminen, niin siinä on myös omat juttunsa, eli en ole ihan niinku... Stutz! Es vaan. Eli jotenkin mä oon nyt pelannut vähän enemmän. Ei vielä, no ehkä siis johtuu siitä, koska se V105A, missä on tuossa kuukauden tankkina, niin mä ajattelin, että mä hommaan sen. Ja sitten tuli tästä ne vähän käytetty kredittä. Josta oli tullut mulle 5 miljoonaa kredittiä käyttäen, se oli kiva juttu. Eli näin, krediteistä on ollut aina mulla. Pitäisi oikeastaan pelata PM-eillä, mutta... Come on. Ei sitten. Pakko lähteä käppäämään, koska tonne mä en ehkä ehdi, koska siellä on 3, kun... Ai vitsi, se on 3, eli se on enemmän noista meidän muista kiinni. Pakko itse asiassa vähän sen painetta annettua niille, ne ei niin sanotusti lähde tuolta käpistä ja noin muut pääsee resettoimaan sitä. Mutta sille ei enää väliä, että mä oon tuo, tästä tulee häviö joka tapauksessa. Boom. Ja
luoja. Tuolla on tulinopeus kyllä paljon paikka meikäläisellä. Sniff, häviä. Joo, ja sitten seuraava, mikä se nappi tulikaan. Jep, eli itse kun mä haluaisin tommon, tämän kameran tästä tähän ylemmäs. Joo, eli mulla oli idea, että kaksi isoa ajattia, eli mä yritän saada vihollisen tästä ylittäen, että ajatti pääsee auttamaan mua. Se on nyt mun tavoite tässä pelissä, koska on kaksi ihan kivaa ajattelua, ja tää on siis täytyy kasetien ottelu. Tää on kyllä ihan kiva, että niin kasetien on hyvin usein omia otteluitaan, eli ettei ole matchmaking aina, että ollaan ja aina kymppitielin ottelussa se alimmaisen tai sitten toi muillakin tieleillä, kun kasit on sellainen yleinen tieli taistella, mitä mä olen päätänyt. En osu. Siellä on taas joku tällainen lullilla kulkeva. Ja sitten siellä on V-sätä, mutta siihen mä en enää ehdi, koska se vetäytyy taakke tuossa vaiheessa. Mut mulla on aikaa tässä, koska mä haluan nyt sen, että se vihollinen tulee mun luokke. Juurikin nämä. Sen tulee aika pitkällä. Kahvio. Ja pakko, että tässä on kuljokat, että mä saisin ne tulemaan tänne. On se niin vaikeaa, että tuolla hiilellä saa sen tankin keskeltä. Ja sitten muutenkin mä oon ollut pelaamatta niin, niin pitkäs. Mä oon pleikkailla pelannut, mikä mulla on tuolla puolella. Eli nyt oon pelannut kyllä jonkun verran, mutta toi ei se ole sama asia. Ja sitten muutenkin pelaaminen on mulla aika vähäiseksi. Että jostain syystä, vaikka mä oon nyrtti, niin se on nyt jäänyt kyllä. Mikä toi on? AVK, tuollainen iso VK. Se on jäänyt kyllä aika vähäiselle loppujen lopuksi, niin pelaaminen kuin pelaaminen. Eli joo, ei päässyt sitä läpi, mä etsin sitä etutella pyörää. Et se muutenkin niin, jotenkin tuntuu, että kyllä siis se, että kun on pelaa vähäsen, niin kyllä se vaikuttaa ihan älyttömästi tuohon pelitaitoihin. Ja sitten niin joo, minkä takia mulla on tankki tässä tankissa, niin kamonetti, binokulaissit ja sitten iso toolboxi, koska ne mä saan lentää takki kiinni ja irti tosi helposti. Ja sen takia, ei minkään muu sen takia. Ja meidän KV4 palaa. Ja nyt se on, niitä on kiiretty vielä. Mutta tämä mun idea nyt ei toiminut. Ainakaan näin, niin suoraan sanoen. Udesi, se on jossain tuolla. Nyt! Taakse. Neljä kolme, tai aika tasan, niin nyt mä haluan peruuttaa niitä aita pääsee auttamaan. Mitä toi lynksi on tonne päässyt tonne muuten? Pitäis varmaan katsoa Eplasta ja miettiä. Mutta katsotaan, Tiger P näytti, että se ampuu tuohon. Hyvää kommunikointia aitilta. Jotenka nyt puolustamaan ja yrittää saada niin, että ne pääsee vähän alapuolelta ampumaan, niin ne pääsee aika helposti mun alapeltiin. Tässä tankissa alapelti on se, mistä menee läpi. Muuten tämä on kyllä ihan jees tankki. Mä itse asiassa sain täällä aika hyviä tuloksia loppujen. Siihen nähden, että toi mä en ole niin sanotusti hevikuski. Mutta kyllä se nyt kyllä on paljon vaikeampaa laitilla ja medillä niin tehdä sellaisia oikein kunnon pelejä. Pitäisi olla niin paljon tahostumppana alussa ja se ei ole mun juttu. Niin, ei tullut vielä. No mulla on Udesi ja Stryts ja sykkönen apuna tässä näin. Eli mä peittään tuolta ammuksen, toi voi blokkaa ne. No en blokannu. Pitäis opetella, jos pelaa meidän paljon yhtä enempäiviä. Mut tuolla noin pääs ampumaan noita. No ajattelee,
tuosta menisi läpi, mutta jos se vaan osuu oikeassa kulmaan, niin itse asiassa kahden viistoon kulmaan siitä seinällä. Nyt mulla alkaa olla HPD vähissä, että mä annan TVP. Mitä sä teet? Nyt pitäisi niin ottaa siihen kiinni ja painaa tuota nappia niin, että taaksepäin. No, se meni ja kuoli siihen. Come on, come on. Jos ei muuta, niin High Explosivilla saadaan ainakin jotain aikaisemmin. Ai, mulla on noita penetreitä. En mä halunnutkaan penetreitä, mä halusin. Eikö se oli... hiitti. Vai mitä tää käyttääkään? Joo, hiitti. No, High Explosivilla sitten. Ja sitten kun täällä on tarkoitus myös sillä kultaa, niin noita ei viitti hirveästi ammuskella. Sitä paitsi kasitielle, niin ei tarvitsisi kyllä niin... Ei pojaa kaikkea makea. Annetaan Strutzwagenille tota, se silloin vaan paljon penetöissä, kun saa TD. Jäi kala läpi. VX täyttää läpittä. Mulla on High Explosive putkessa, joten sitä. Se voi mennä sitten läpittä ja se aiheuttaa aika kamalasti. Aika kamalaa damakea. 530. Niin. No, saatiin sitä spotit siitä. Ja enää se. Nyt vaan, että mennäänkö ketä tuolta pohjoisesta. No, meillä on progetta siellä. Mä en tiedä kuinka paljon se on niin kuin mukana ajaa ja meidän skorpioni on ongelmissa. Meillä on Udesi ja Stutz-sykkönen tuonne etelään päin, että niiden ei pitäisi päästä sieltä läpi ihan kovin helposti. Ei pitäisi päästä, vaan. Se VZ, niin jos se vaan menee tuolta noin, niin se pääsee meidän rajoitien kimppuun. Jep, just sieltä, sitä meinasin kanssa, niin mun on yhden pakkopuolustus. Hyvä, se on tuolla. No ei se enää ole hyvä juttu. Eli nyt on sitten pakko mennä suojaamaan niitä. Mä en yleisesti ottaen pelaa näin taktisesti, mutta tällä kertaa sitten tuli pelattua taktisesti. Normaalisti mä olisin yrittänyt vaan puskea tuolta etelästä. Ja se VZ on siellä. No niin, nyt pääsi tuomaan tuolta tuonne. Voi Jeesus. Hyvä flänkkää selkää. 7-9. Progetto. Niin, tää on tää progetto, mikä rupesi pingailemaan se, mikä... eikö se ole TDP, mikä on sanonut ihan päin pingkala? Ei progetto. Progetosta mulle ei hajua, mitä se on tehnyt. Progetto rupesi kysynyt, mitä mä teen. Ja mä rupesin varmaan kirjoittamaan sille. Trying to keep Artie alive, eli mä haluan pitää meidän Artille hengissä. Niillä on kumminkin vielä sen tyylistä. Meillä on nyt pakko vähän puolustaa, koska me ollaan häviöllä. Onko tästä kommunitista ja putkista jotain hyötyä? Tuohon toi valmis ammus. Ja mulla on tosissaan, mulla on High Explosivista VZ:tä vastaan. Mut sieltä tulee Pogetto. Joka ampui mua APC-llä. Ja VZ:tä ampui puskasta. Sitten se kysyy tuo Pogetto, miksi ammun High Explosivista. No se oli sitä VZ:tä varten. Mä ajattelin, että se tulisi ensimmäisenä. No nyt kun se VZ:tä pääs ampuu tuolta jostain puskasta, niin se todennäköisesti on vieläkin siellä jossakin päätä. Te viittin ampua, että mä en tuu näkyviin, jos se sattuu ole, että mä en oo näkyvissä. Hyvä, sen tuli lähti siinä. 8-9.
P80. Uudessa näkyy tuolla etelässä, mutta meillä on artillery. Mikä saa pamauttaa sinne. Ja mä en halua liiden artista osumaan, niillä on kaksi aika isoa artia. Tuo GV. Ja Sir Sierra. Oi, nyt on välikässä. Välikässä. Onneksi Sturzwagen ehti kääntyy todennäköisesti ympäri, vaikka mä en tästä näkää, miten päin se on. Hyvä, että se nappas sen pois. Tämä on vähän tylsempi hetki tähän väliin, mutta nyt se on 10-10. Mulla on vähän yli puolen väli hipaita. Ammuksia on ihan ok. Panssaria on, mutta toi SU-130 todennäköisesti ampuu aika helposti läpi, sitä en tiedä. Rocket käytti kultaa. BC oli AP, mutta BC sinä saatte huolehtia. Eli toi TS-5, mulle hajuada mikä se on, mutta se on TD, niin se on kyllä maailmaa läpi. Mulla on kaikilla tappoja paitsi GV:llä. No, sitten mä kysyin Banttua, että halutaanko hyökkätä. Sitten muu sanoi M40. Ja mä saan mieltä mennä sitten. Putke oletettuun vihollisen tulosuuntaan. Roketto. Ja nyt tulee artista. Aivan takuu varmasti. Suojaan. Ja sinne meni artista. Kohta tulee tähän. Ja nyt mä en ole enää valoissa. Nyt liikutaan. Ampua takaisin uudestaan sen kivelle, missä mä olin. Mä tiesin, että mä en ole enää valoissa tuossa vaiheessa. Tai siis sen jälkeen, kun se paketto olisi syttynyt tuo kuudes aisti siinä vaiheessa päällä. Mulla on tässä mun veitset 1-1-1-1-1-4 miehistä käytössä. Aha, siellä on SU. 130 PM. Onko se PM niin iltapäivä? Ja STRV. Hyvä. Sitten eteenpäin. Todella hyvin, että mä oon tässä vaiheessa hengissä, kun alkaa toi piikitys vielä, se mä oon tässä vaiheessa tallissa, kun on kaksi peliä lisää. Ja, mikä ajatia on tota. Meidän M40 on pelannut kyllä ihan siis hyvin, mä en tiedä, onko se tappoja, on se tappojakin, mutta niin siis se, että se lähti lähemmäs, että se todennäköisesti osuu paremmin. Nyt ollaan siinä vaellussysteemissä. Jep, jep, siellä jossain se on. Eli, ja valoissa. Eli sitten otetaan kohteeksi tuo seuraava kivipaasi. Projekto vetää kullalla. Hyvä, toisen tämä osu, tuo äsken laukas. Ja toi on aivan liian low. Hyvä! Ja nyt mä pääsen sitten eteenpäin.
42 sekkaa. Nyt se on pakko mennä. Bling. Lakkeli. Osu. 28 HP. Nyt se lataa hitaammin. Nyt se lataa vielä hitaammin. Ja se on siinä. Eli tällainen ottelu tällä tankilla. Hirveän pitkä ottelu. Ehkä joidenkin mielestä ehkä vähän tylsä, mutta joskus mäkin jaksan taktikoida. Aivinaista kyllä. Mutta sen takia voi tulla myös joskus hyviä pelejä. Ja tosissaan mä en olisi pärjännyt ilman tota. Mä en tehnyt juurikaan damakea tässä tai muutakaan, mutta toi loppuussa niin autan sieltä tiimiä ehkä voittamaan. Tällainen ottelu. Katsotaan seuraavaa. Pysäytetään. All right. Eli Veekset 11111 viimeinen ottelu. Jää hyvä ottelu. Sanoin tuossa aluksi, että kolme ajatelua ja pysy, eli etsikää suojaa. Ja tosissaan, viimeinen ottelu tällä, eli tätä tankkia ei tule enää tallissa olemaan. Ihan vaan siis sen takia, koska mulla ysitielin heviksi saa jäädä SD1. En ole kyllä pelannut sille yhtenä peliä niin yli vuoteen. Mutta siis se, ja nyt mulla oli edellisottelussa, mä tuulla sen osa jo mun kuulista. Eli mä en pistänyt sitä, että automaattinen täydennys käynnissä. Ja mulla on myös tarkoitus ampua tässä kaikki loput kultakuulat pois. Eli nyt ei säästellä yhtään, eli, koska mä otan enää ostaa niitä uudestaan. Eli siinä vaiheessa, kun mulla tulee tankki tutkittuna, pelaan sen jälkeen ehkä yksi tai kaksi peliä sillä tankilla. Ja siinä vaiheessa mä otan pois päältä sen, että automaattisesti täydentää, niin nyt on ton kultakuulat. Ja yleensä tämän kuulat ja sen jälkeen mä lähden tappelemaan niin, että mä ammun kuulat pois. Sen verran totta kai, että viimeisessä otteluissa se ei ollut kesken, siis nämä kuulat. Mutta jos sulla on esimerkiksi kultakuulat käytetty, niin siinä vaiheessa se on niin kuin täysin se, että sitä ei käytä yhtään kultakuulaa jotain mukaan. Eli ne on käyttämistä varten silloin, kun pitää. Hei, mikä sä oot? Sä oot SU-101. En hajuakaan mitä se on, mutta Venäläis TV. Vaihdettiin laukauksia tossa. Jaha, se on joku toinen. Not bad. Ja mä menin sen takia tätä alta, koska täällä on toi kiva kivi, mutta siinä on se pirullinen ongelma, että siihen pääsee aitia ampumaan. Jos olisi aitia vähemmän, niin voisin ottaa sen haltuun. Mut sitten mikä siellä on? Lööve. Vaihdettiin senkin kasvusukia. Toi on jäänyt vähän huonoa paikkaa kyllä toi. Mikä ikinä toi onkaan. Ja ajatellen ampu. Mulla on tossa nyt kultakuulat sisällä, niin ihan siis sen takia, että ne käytetään loppuun. Toivottavasti saa tuon tie 8-7 kanssa käyttää. Mut nyt päästään ampumaan tosta välikköstä. ST1-stä tykkitoinen sivustaa. Siihen täyttäkin kultakuulaa kyllä. Kaksi vielä jäljellä. Mä olen ladannut, mä voin mennä ampumaan. Ja silloin tykki toinen toiseen suuntaan. Ei suora edespäin, en tiedä mihin se lämmittää. Tosin tässä on kyllä aika tehokas tää tykki. 340. Ei nakka tulla, ei. Noni. Ja nyt loppu kultakuulla. Nyt niitä ei enää voi ampukkaan. Tiesi mitä, nää on aika... Nyt katossa toi ST1, eli... sit ei taivitakaan. Issi! Seitsemän yksi, eli aikamoinen feisolle. Okei, noin on mennyt tuolta, niin mä en taida vaihtaa toiselle puolelle. Mä menen tonne. Oi, anteeksi. Joo, se on tossa, kun mulla ei modeja tässä ole, enkä jaksa kyllä olla tätä kaamia. Ainoa asia, mikä puuttuu, niin zoom-outti. Mä olisin pystynyt katsoa
paljon taajempaa tota ottelua, mutta ei pysty. Nyt mä laitan High Explosiven, koska siellä on vaan kevitä tankkia tätä kaitilöjä. Niin mulla on ihan sen takia High Explosive käytössä. Siellä vanha on menossa putkeen, niin tai ihan AP. Eli se on tässä tällainen idea. Joo, sinne me ollaan menossa. Hei! Onneksi tää on aika nopea tää tankki, täällä pääsee vielä niinku tappelemaankin. Oikealla kiinni ja naps. AP, koska lähdetään jahtamaan TD-tä, mikä tuolla on. Aha. Vähän eteenpäin, että saadaan tykkittää taipumaan. Älä mekkaa. No, se meni karkuun. No, se on viimeinen. En jaksa lähteä pelaa, koska mulla on... Näin. Tän näköinen oli tossa, niin kuin näkyy, niin tästä on pystyssä ollut läpi, niin alapelti on hyvä, tai sitten tässä kulmassa, eli tulee 90 asteen kulmassa, tulee kuulaa, niin tosta menee myös aika hyvin läpi. Mutta suoraan edestä päätä, niin on vaikea, mutta se on paha, kun mä mennään tulla aina kulman takaa, niin vähän näin, niin sitten näkee liian hyvin tämän kohan. Mä tykkään enemmän sellaista suorasta pelistä, pystyn kulman takaa kulkkaan ja muuta. Se on niinku enemmän mun juttu kuin tällainen piikki, eli niinku tollainen, niin mä en tykkää siitä itse niin paljon. Esimerkiksi Issi 3 on hyvin kuuluisa siitä tässä pelissä ja vissiin, niin, eli siitä paikista, eli tuollaista kolmion mallista, mutta eli näin. Tästä tuli tietysti tällainen face rolli 15-3, mä en tiedä mitä toi meinaa. Mutta sitten seuraava ja sitten se iso tankki. Alright, eli tässä on sitten tämä kymppitielin vehje. Itse mä olen zoomattu tätä eteenpäin tänne ollenkaan, jostain syystä tämä ei ota tuo hiilen rullaista. Ja sitten, niin. No, sille ei vaan mitään. Eli tämä on top of the tree. Tässä on pieni tuollainen kulma tuossa edessä, mutta ei mikään kovin iso. Ja sitten toi... Olisiko tää ollut? Tää on ihan ensimmäinen ottelu tältä vehkää. Totta kai mä laitoin kamaa ja kaikki muut tämän tyylistä. Ja sitten tuosta mä vielä mietin, että mikä olisi tää oikea ammusuhde tälle. Mun näin kun tää on top of the tree, niin mä ajattelin pelatakin tätä nyt tässä kulussa. Sen verran, että mä vähän opin pelaamaan tätä tankkia, niin sen takia normaalisti jos on CV-ottelu tai muuten, sitä on vähän enemmän hiittiä. Tässä uudessa ei vissiin tapellaan hevillä. No hyi saakeli. No jee. Samanlainen kuin minä. T30. Ai pelä. Hyvä aloitus. Se on. Mikä? Miksi? Miksi tonne halusit? No, tässäkin on kolme ajattelijaa. Yksi niistä oli Ulla ajattelija. Eiku ei olekaan. Tuo on toi nopeasti ampuva. Aikamoinen mylläkkätaso. Mun noiden ISC on kyllä... Kato! Motion. Edes löytä lausussaaseksi. Nyt on siinä seiska vähän huonossa paikassa hänen oman terveyden kannalta. Jaha, 225. Mutta ajatit on suht heikkoja nykypelissä, eli niin nyt ei ole ihan niin paljon varoa, mitä joskus aikanaan. Että ainoa oikeastaan se, niin tunnissakin on vaan lähinnä siis se, että toi itse ei viitti hyvin paljon. Ei! Mikä? Ai tuolla toinen T30, sillä on pikkuputki, koska 320. Niin, 5-7 heavy. Voi tuu.
muuten näkyy paljon. Niin, nyt mitä mä olin sanomassa? Mä tiedän, että nyt te... No onneksi ei mennyt läpi te. Joo, niin tota... No itse asiassa vaihoin, että on itse asiassa, mutta aivan sama tässä vaiheessa. Niin noita näkyy paljon, 50 TP, mutta niin tota linjaa näkyy paljon heveenä. Mä en ole vielä oppinut, niin kuin, missä niillä on Vixmonit edessä, niin pitäisi opetella. Mutta ehkä se tulee sitten pelaamalla. Jossain vaiheessa. No, aiheutetaan ampumas tonne, hyvä, niin saakin. Toi T30 vetäisi mulla toisen kuula. Se on ampunut mua 2 kertaa läpi, tässä on jumalattomasti damage mun aikaiseksi, toi ei ollenkaan fiksu. T30 on aika hemmetyvä tykki toi, ja sitten tietysti se hulli ei kestä juurikaan mitään, se on ajatella aika hyvä kohde. Sitten on Smooshen. Kilmit Sve. Jaha. Ajatellen. Ei haittaa. Steamista ei tykkää tosta ajatellenystä niin kuin paljonkaan, mutta mulle se mieluummin ajatellenystä kuin TD, mitkä pitää taustalla. Ne on paljon ajatellenpia. Tosi vaikea yrittää puskea tai sitten jotain flänkätä, niin kun niitä on niin paljon. Ajatellöillä, niin jos ne ampuu, niin voi. Se ei sitten haittaa kyllä lähellekään niin paljon, kun sellainen TD, kun vetää tonnin pommi. Kato! No joo. Sitten se kyttää vielä tuolla. Tän jälkeen ei kyllä tullut niin hyviä pelejä tällä tankilla, että se... Ai sulla kyläpuolella joo, no joka tapauksessa niin. Eli tän näköinen vehjäs. Nyt mä saan lullattua. Sitten tässä on kaikkea uusia maalaussysteemejä sun muuta laitettu tähän peliin vaikka kuinka paljon. Olisi kiva kun voisi maalata, niin mä haluan sen kamoleittimien kyllä. Suomi hilous. Hilous Suomi siis. Yeah. Anyway, eli tän näköinen vehje. Läpittä kannattaa ampua tästä. No samasta. Kato, se on sellainen niin suojaan. Mutta samasta paikasta kuin muutenkin. Eli tuolta noin menee hyvin. Ja sitten tässä on jonkun verran kupolaa mun mielestä enemmän kuin IS-7. Mutta toi ei ole mennyt esimerkiksi läpi tuosta lainkaan. Näin. Tää taitaa olla nyt tällä kertaa niin tässä. Ja sitten mulla on muutama vyyplä vielä tuolla, mikä meinaa jossain vaiheessa laittaa, ja sitten jos mä löydän muutat vanhemmat, mitkä mulla on aikaisemmin joskus kauan sitten aloitettu. Mutta seuraavat tosissaan tulee olemaan tuulina tuinaisista ja niin edelleen. Eli jos se kiinnostaa pelkästään botti, niin se saatte katsoa, mutta näin. Joo, ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa. Siinä se on jo kuittaa.